Siinä ajassa, kun ihmiset istuu ja puhuu, ehdittäisi tehdä paljon konkreettisia asioita. Hei, kiitos siitä eilisestä. Harmi, että ilta jää lyhyeksi. Niin, me ehditty tanssia ennen sun kotiin paluuta. Sun konehan lähtee huomioon. Joo. Uskomatonta, miten nopeasti tää aika meni. Hei, Maija kiinnostaa se, mitä sä sanoit niistä tanssipaikoista. Siis mun on pakko päästä diskoon ennen kuin mä lähden Suomesta. Aivan. Elämä ilman diskoa on kuin tyhjä kenkä. Hei. Onko se sun tarjous vielä voimassa? Mikä niin? Siis veisitkö sä mut tanssimaan? Hei, maistuisiko sulle Lassen erikoiskahvi? Tähän saa maitoa ja halutessa myös sokeria. Ei kiitti. No, sä tiedä, mitä sä menetät. Ei, tosi kiva lähteä illalla tanssimaan. Sitten onkin pitkä aika, kun mä oon ollut diskossa. Joo, mäkin pääsen testaamaan tätä mun diskoliikettä. Mut tunnettiin nuorempana The Disco Lasse. Hei, tänään diskolla on sitten kunnolla. Hei, todella makea paita sulla. Kai sä otet ton illalla. No, ehdottomasti. Eikö tää vaaleanpunainen kuumenta hottia nyt? Nähdään illalla. Siis, tuleeks toi Korhosen västäräkki oikeesti illalla sun läksiäsi? Joo, koko konttori tulee. Eikö se ole kiva? Ratkiriemukasta. Mitä? Harmittaako sua? Mä ajattelin, että olisi tosi kiva, että koko porukka tulisi. Ei, ei. Kiva, kiva. Joko Severi nukahti? Joo. Oot sä ostanut uuden paidan? Eihän se osaa uhkailemallakaan shoppailemaan. No mä nyt satun kulkemaan yhden liikkeen ohi ja sitten poikkesin sisään. Me on kato kohta se firman edustustilaisuus. Eli sä et voi tänäänkään viettää iltaa mun kanssa? Kuinka monta kertaa mun täytyy sanoa, että meillä on nyt vähän semmonen kiireinen aika sen firman kanssa. Aika rohkea väri. Niin. Tää nyt on ehkä vähän neitimäinen, mutta se myyjä melkein pakotti mut ostamaan tän, kun sanoi, että tää on muoti. Lasse kulta. Mitä? Kun sä teet niin paljon ylitöitä ja sulla on paljon muita työjuttuja. Muistat sä, miten Ossille kävi, kun se teki liikaa töitä? Mä oon terve mies. Lääkärikin on sanonut niin. No niinhän se Ossikin vaikutti olevan. Paula. Kaikki muuttuu, mä lupaan. Kohta se ulkomaan insinööri lähtee pois omaan kotimaahansa ja tilanne rauhoittuu firmassa. Hei, sano. Näetäks me ihan possulta tää päällä? Ei kai kukaan luule mua joulukin kuks mitä. Toivottavasti sulle ei mene myöhään. Mä haluais nukkua enää yksin. No se on aika kova valvomaan tää ulkomaan elävä. Ja jonkun firmassa täytyy uhrautua. Mitä?
Hei, onks sun kivaa? Joo, mikäs tässä bailatessa? Hei, kaikki muut on lähtenyt kotiin, et pitäisköhän meidät lähteä? Hei, onks Korhonen lähtenyt jo? Vai onks se sammunut johonkin? Mä luulen, että järjestysmiehet heitti sen pihalle, kun se oli sen verran väsynyt kaveri. Ehtihän se kumota litrakaupalla tuoppeja ja tanssi lattialla kuin joku Jorma Uotinen. No mut Uotinen on upea tanssija. No siinä tapauksessa Korhonen on sen vastakkain. Apua. Tää on mun lempikappale. Sun on pakko tulla tanssiin mun kanssa. Mä en pysty tähän. Siis tanssimaako? Ihan hyvinhän se pärjää. Eiku, mä menen nyt kotiin. Siis ihan nyt. Siis mitä nyt? Mitä tapahtuu? Teinkö mä jotain väärin? Ei. Sä oot kaikin puolin. Hieno ihminen. Hyvä. No, lähdetäänkö me huomenna aamuun töissä? Mä lähden huomenna sen Senegalin. Joo, totta kai. Nyt joo. Joo. Mä luulen, että sulla menee paljon pidempää. Mut jäi sinne jatkamaan. Mut tuli töitä ikään. Voi kuin ihana kuulla. No, ei kai se sun vieras pahastunut. Ei. Mitäs täällä? No mitäs? Severi nukahti ensin ihan hyvin, mut sit se herää puolen tulin väreen huhuille. Ihan sama juttu tyttöjen kanssa, kun niille tuli hampaita. Mikä sillä on vaan iskää liikkäävää? Upsit. Keukos kukaan tuota sun uutta paitaa? Ei. No ehkä se ei ole ihan sun värinen. Se oli nyt niin turha ostos, vaan voi olla. Sitä paitsi mä tunsin itteni ihan toiseksi, kun mä loin se päälle. No nyt sä näytät taas ihan itseltäsi. No mitä se meidän? Onko sulla ollut iskä ikävä? Mulla on ollut sua ikävä. Niin ja sua. Taas painajasta. Ei, kun mulla soi semmonen raivostuttava diskojumputus korvien välissä. Oi, ei. Hyvää yötä, kulta. Lasse, nukut sä? Kellohan on vaikka mitä? Eikö sun pitäisi olla töissä? Ei, mä oon unohtanut laittaa herätyksen päälle. Sattuuhan sitä. Voi vitsi, mikä tunari. Onneksi sä pidät musta huolta? No totta kai pidän. Mutta et sä voi kaikkea munkaan varaa jättää. Nouses nyt unikeko. Siellä se Lasse vaan veteli sikeitä, niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Hyvä, kun kävin katsomassa. Taisi olla se diskoilta sille eilen vähän liikaa. No niin, Severi. Lähdetään vaihtaa vaippa, niin on kivempi lähteä ulos leikkimään. Joo. Ei kai vaan krapulaa pukkaa. On loistokunnossa. Joo, niin varmaan. Damiin keksyi kerran semmonen insinööriporukka ihan loistokunnossa. Yksikin yritti epätoivisena iskeä nuoria mimmejä kravatti olutlasissa. Mutta sitten kaikki ihan samanlaisia. On niin jumakauta hiljaa. Oho. Osu ja uppos. Mä oon jotenkin niin väsynyt siihen, että mun kotona asuu tommonen viisasteleva tyhjän toimittaja, joka ei tee mitään muuta kuin aukoo päätään koko päivä. Rauhoitu nyt vähän.
Mitä mä voisin rauhoittua, kun sä Samari nostat mun verenpaineen kattoa heti aamusta? Kiitos Samu. Moi, sua on nyt kaivattu. Joo, mä nukuin vähän pommiin. Täytyy varmaan käydä tuolla pomon puheella. En mä sitä tarkoittanut, vaan Soniaa. Okei. Okay. Sä odotti kovasti, että olis vielä nähnyt sut. Mutta sit se joutui lähtemään. Joo. Se oli aika hauska pakkaus tää Soni. On se hyvä päästä takaisin kiinni näihin arkirutiineihin. Näinhän se tietysti on. Näinhän se on tietysti. On se niin hauska mies toi Kuro. Lasse, kiitos ihanista yhteisistä hetkistä. Eikä eilinen ilta pilannut välejämme. Mun vaikutit vähän oudolta. Nautin kovasti seurastasi ja odotin sinua tänä aamuna. Toivottavasti tavataan vielä joskus. No niin, nyt on valmista. Meidän pikkumies vielä vaan heräisi. Mä voin syöttää Severi. Sä oot kultainen, kun autat. Olispa kaikki tässä perheessä samaa mieltä. Kyllä te Lassen kanssa löydät vielä yhteisen sävelen. Aina aamullakin se haukku, mutta ihan totaalisesti. Toisesta korvasta sisään, toisesta ulos. Se on mun vinkki. Niinkö säkin se jutulle teet? Ei. Mut kaikille olisi helpompaa, jos Lassen marinoita ei aina kuultaisi. Mä käyn kattoo, nukkuuko Severi vielä. Oot sä syönyt lounasta? Ei. No kyllä, tässä sullekin riittää, jos haluat. Wow. Kauppias teki mun pyynnöstä tommosen kestävän rakkauden kimpun. Kauniita. Niin olet sinäkin. Jos alat tuomaan mulle tämmösiä, niin saat jatkossakin tehdä ylitöitä. Mut vaan kerran viikossa. Okei. Okay. Kerro routakedolle. Anteeksi, kun mä oon ollut niin kireänä. Tänäänkö se sun ulkomaan vieras lähti? Joo. Laittaako routaketo sut jatkuvastikin kaitsemaan vieraita? Tuskin. Hei, mitkö sä sitä edes saunaa? Kiitos ruoasta. Mä ajattelin, että mä otan vähän perttirs. Kyllä jokaisen ulkomaalaisen pitäisi päästä järvenrantaa saunomaan. Se on suomalaisuutta parhaimmillaan. Niin, varsinkin kun ne järvet on jäässä. Mä en usko, että kaikki ulkomaaneläjät tykkää tuosta suomalaisesta saunasta. Meinaat sä, että sun vieraalla on ollut ongelma alastomuuden kanssa? Tiedät sä, hän kysynyt. Kato, kun me keskityttiin näihin työasioihin. Joo. On se hyvä välttää nuo kiusalliset tilanteet. Niin. Voiko ne vois välttää täällä kotonakin? Kiitos safkasta. Kyllä jaksaa taas hymyillä, vaikka tulisi millainen insinööri vastaan. Mitä te taas kinastelette? No kun tää sun sukulaispoika osaa ton pinolyn jalon taidon. Paula, unohdetaan Jiri ja ulkomaan eläjä. Mä ajattelin ottaa loppupäivän vapaata. Kuule, se veti sellaisen annoksen velli, että sammu saman tien. No enpä muista, milloin se olisi tähän aikaan ollut viimeksi nukkumassa. Oi, sun miehesi ihan tumpelo. Jos meinaat vielä tehdä töitä, niin sun pitäisi tuoda mulle lisää kukkia. Kuule, rouva, jos sä menisit vaikka suihkuun, niin mä tilaisin meille pizzat. Jere on hommissa ja Heli tulee vasta huomenna, niin meillä olisi tässä vähän laatua. Kuulostaa houkuttelevalta, mutta tiedätkö, mun pitäisi laittaa noin pyykit koneeseen. Mä laitan, me vaan nyt sinne suihkuun. Oi. Tätä Lassea, mulla on ollut ikävä. Ei mullakin.
No niin, mä lähden töihin. Mut hei, tänään ei mene myöhään. Hei! Terveisiä Senegalista. Miks et sä soittanut? Mä oisin hakenut sut autolla. En mä nyt viittinyt turhan takia painata. Hei kultaa. Sä oot ihan kalpee. Et sä ehtinyt jotain aurinkoa. Äiti, mä olin siellä töissä enkä millään rantalomalla. Mitäs serkku? Mitäs meni? No, tosi hyvin, kun alkuhärdellistä selvittiin. Mitäs sulla meni sen Senegalin edustajan kanssa? Joo, hyvin. Se puhuu suomea, ei ollut mitään kieliongelmaa. No sun täytyy kertoa mulle sit kaikki. Mitä kerrottavaa? Sitä paitsi mä menen töihin. Hei, lepää. Jos töissä tulee jotain kiireellistä, niin mä hoidas. Okei, kiitti. Nähdään myöhemmin. Noni, mitäs muuta tänne? No mitäs, sama vanha. Severi on ruvennut nukkumaan paremmin. Ja suostui syömään, vaikka mä oon puikoissa. Noni, kohtaan sä vaihdat jo kakkavaipatkin. Ne mä kyllä jätän sulle. Mä arvasin, senkin nössö. Ihanaa, kun oot tullut ehjänä kotiin. Tässä olisi vähän tuliaisia. Joo, ja sit yksi paikallinen muusikko halusi välttämättä antaa mulle levynsä. Varmaan ihan hyvä lenkkimusa. Kiitos. Mä en kerennyt siellä paikan päällä ostoksille, että nää on lentokentältä. Jokainen saa ottaa mitä haluaa. Eihän sun mitään olisi tarvinnut tuoda. No toi on Fajakin aina reissulta jotain. No sen reissut kesti kyllä pidempään. No mitäs teillä on mennyt sen kanssa? Lasse on vissiin ymmärtänyt, että kannattaa välillä panostaa vaimoonkin. Juotiin eilen viiniä ja istuttiin juttelemassa. No niin, niistä pitää. Silloin on ollut vissiin stressaavaa sen vieraan kanssa. Halusi rauhoittua kotona. Joo, arvaa nauroko porukka siellä, kun mä kerroin, että Faija toimii isäntänä tälle senegalilaiselle. No mitäs siinä on nauramista? No Sonja on kuulemma aikamoinen bilettejä. Kukkuu aina viimeisenä ylhäällä, kun on työporukan kanssa ulkona. Sonja? Sehän on naisen nimi. No, totta kai se on naisen nimi. On muuten ihmeellistä juoda taas vettä hanasta. Musta taas on tosi ihmeellistä, että se Lassen Senegalin kollega onkin nainen. Eikä mies, niin kuin mä oon koko ajan luullut. Haloo, miten miehen nimi voisi olla Sonja? Ota suklaata. Ai niin. Taisi mennä se nimi kokonaan ohi. No, onhan insinööri aika harvinainen ammatti naisella. Ja varsinkin siellä päin maailmaa. Mulla meni taas unet ihan kokonaan ohi. Se lento oli tosi pitkä ja turvatarkastuksessa meni iäisyys. Millainen tyyppi se Sonja oikein on? Muutakin kuin kova bilettäjä. No en mä tiedä muuta kuin, että se on hyvä tyyppi ja osaa hommansa. Onko se miestä? No enkä mä nyt ruvennut kenenkään henkilökohtaisuuksia siellä utelemaan. Mitä se meille edes kuuluu? Ei kai kuulukaan. Ihanaa, kun ehdit jutella. Musta on vaan kiva pohtia välillä muidenkin parisuhdeongelmia. Kerro. No, se Lassen afrikkalainen kollega onkin nainen. Lasse muka unohti kertoa mulle tämän pikkuseikan. Unohti vai jätti tahallaan kertomatta? Onko se käyttäytynyt muuten omituisesti? No Lasse oli alkuun ääreä ja siipimaassa. Mutta sen jälkeen se oli niin terhakkaa poikaa. Pukeutukin paljon paremmin. Ja makuuhuoneessa. Tapahtui ylösnousemus. Kyllä. Mä jo ihmettelinkin, mitä se on ottanut. Kuulostaa pahalta. Toiks Lasse sulle kukkia? No tui. Tais syyllisyys kalvaa. Älä vaan sano, että se nainen oli vielä hyvännäköinen. Eihän sitä mulle esitelty. Hei, mutta Ossin on täytynyt tavata se. Sen oli vieraana Amandassa. Ossi, Paulalla on sulle asiaa. Okei. Satutko sä näkemään Amandassa sellaista senegalilaista naista, kun se oli siellä vieraana? No eihän sitä voin olla huomaamatta. No näitkö sä sitä Lassenkaan? Joo. Lasse on siellä se huoneenkin tilas. Sen aineen ei osannut tilata itse itselleen huonetta. Ei, kun Lasse päätti ottaa tilanteesta kaiken irti. Se kommenteli mua, kun Euroopan omistaja elvisteli, että tilaa vaan spasta, kaikki lisähoidot ja pannaan firman piikkiin. Firman piikkiin? Lasse ei ole tilannut mulle edes kahvikupillista. Ne sitten viihtyi hyvin yhdessä. No kukapa ei viihtyisi sellaisen eksoottisen kaunottaren vieressä. Paitsi mä tykkään enää blondeista. Etkä ole mikään häntä, Heikki. Sori, Paula. Jaha, ei ole se kaukovaaro, jonka asunto mennyt vielä kaupaksi. Joo, se on ilmeisesti niin iso ja hintava, että
Myyntiaika venyy. Joo, Panu oli siihen varautunut. Mitäs sulle? Ootko ihan kunnossa? En koskaan ollut paremmassa. On sitten oireet helpottuneet vai? Mitkä oireet? Mähän on terve mies, jolla on hyvä työ, kaunis vaimo ja ihanat lapset. Ei ole kieltämättä, mulla oli elämä tuossa vähän hukassa. Mä olin hukassa. Tai mulla oli tilanne päällä töissä. Ja nyt se tilanne on ohi? Jep, kaikki on normaalisti. Tai siis hyvin. Tai siis tasapainossa. Ei, mun täytyy lähteä tonne kotiin. Paula siellä jo odottelee kynttilä illallisen kanssa. Eipä sitten muuta kuin lemmikästä illan jatkoa. Mä lupaan tehdä parhaani. Iltaa taloon. Tulit just sopivasti ruokaa valmista. No, sittenhän mä toi juuri sopivan tuliaisen. Sähän ihan hemmottelet mua. Ensin kukkia, sitten viiniä. No, saa nyt ihanaa ja kaunista vaimoa hemmotella. Miten se sun Afrikan vieras? Mitä siitä? Ois ollut kiva nähdä, minkä näköinen se on. Miks? Oisit kutsunut tänne kylään. Oltais tarjottu hirvipaistia. No, en mä koskaan kutsu työkaverit kylään. On sun pomoskin täällä käynyt. Se on eri asia. On kauhean nälkä. Kyllähän nyt noin kaukaiselle vieraalle olisi pitänyt esitellä suomalaista perhe-elämää. Minkä tämän? No se on paras tapa tutustua paikalliseen kulttuuriin. Ja kyllähän perhe on afrikkalaisellekin hyvin tärkeä. No, nyt se on kuitenkin mennyt jo kotiinsa, että meidän ei tarvitse murehtia siitä asiasta. Kiitos. Kaunis. Hyvästä ruoasta. Olen iloinen, että sulle maistuu. Miltäköhän tuot telkkarista puraa? Älä mene mihinkään, mä haluan jutella. Oliko se sun Afrikan vieras perheellinen mies? Siitäkö sä haluat jutella? No, ei mun tietääkseni siellä ollut perhettä. Entäs vaimoa? Tyttöystävä? Minä tiedän. Mä en pakko jutella tästä. Kyllä sä nyt jotain tiedät. Sä oot viettänyt sen kanssa niin paljon aikaa yhdessä, että onhan sun ollut ihan pakko tutustua häneen. No totta kai mä oon viettänyt paljon aikaa yhdessä firman puolesta. Mikäs hänen nimensä muuten oli? Fadiga. Fadiga? Onko se etu vai sukunimi? Sukunimi. Entäs etunimi? Oot sä kännissä? Vai mistä tää risti kuulostaa? Kerro mulle sen ihmisen nimi. Samuel. Samuel, ha? Joo, Samuel. Että sä kehtaat! Valehtelija! Mä tiedän, että se nimi on Sonja. Ja että se on kaunis nainen. Sä oot pettänyt mua, et sä mulle muuten näitäkään ois ostanut. Pidä rehus sen kelostelija! Rauhoton hyvä nainen, hei. Mä rauhoitun vasta, kun sä kerrot mulle, että miksi sä valehtelet. En mä valehdellut sulle. Sä just äsken väitit, että Sonja onkin Samuel. No okei, ton kohdan mä valehtelin, kun mä halusin välttää tällaisia turhia mustasukkaisuusdraamoja. Turhia todellakin? Niin, ei sun tarvii olla työkavereista mustasukkainen. Se riippuu ihan siitä, mitä niiden kanssa tehdään. Okei, mitäs niiden kanssa nyt sitten tehdään? No varataan hotellihuoneita, heilutaan illat pitkät pinkissä paidassa. Joo, mä varasin hotellihuoneen Amandasta. Kyllä, mitä pahaa siinä on? No jossainhan sen on pakko nukkuu. No pitikö se muuttaa just meidän naapuriin, niin että sä pääsisit paremmin tapaamaan sitä sinne, niinkö? Mitä täällä oikein huudetaan? Kuuluu rappukäytävä asti. No mä huudan riemusta, kun taas sun isäs on löytänyt taas elämäilonsa, saanut sen takaisin. Nyt sillä on virtaa vaikka mihin. No mut sehän on hyvä. Niin paitsi, että se virta on tuontisähköä Afrikasta. Vai tällaista täällä on tapahtunut sillä aikaa, kun mä olin pois? Niin ja sitten, kun se kollega tuli Suomeen, niin sitä piti olla koko ajan viihdyttämässä. No se nyt on ihan normaali käytäntö. Vieraille esitellään, miten yritys täällä toimii mahdollisimman tarkkaan.
No niin, siis kuule. Mä oon tehnyt täsmälleen ne samat asiat, kun mä oisin tehnyt miespuolisten kollegojen kanssa. Älä viitti! Lotrasit partavesiä ja shoppailit vaatteita. Pitihän mun edustaa. Pitihän mun näyttää ihmiseltä. Itekin kehuit tuoksua. Niin kuin en tiennyt, ketä varten se oli laitettu. Kerropa nyt ihan tarkkaan, mitä näihin edustustehtäviin sitten kuuluu. Niin just, kun Heli tietää, mitä niihin pitäisi kuulua. No me käytiin illallisella. Okei, me käytiin yökerrossa, mutta siellä oli muitakin ihmisiä. Aha, mutta illallisella olette ihan kahdestaan niinkään. Niin, mitä se nyt sitten menisi? Olitte vai ette ollut? No oltiin, mutta vaan kerran. Ai niin. No ei siellä tehty mitään muuta kuin syötiin ja juteltiin. Mistä? Työasioistako? Niistäkin. Niistäkin. Kun äsken et muistanut koko illallista, mitä muuta sä oot unohtanut? Ei mitään, kun mitään ei tarttunut. Sohvalle, kun äiti sut passitti. Hei, en mä usko, että sä oot pettänyt äitiä. Niin, kato, kun mä en kertonut, että se on nainen. Ja kato, Paulan mielestä tää on luottamuksen pettämistä. Mutta muuhun mä en oo syyllistynyt. No miksi sä et sitten kertonut äidille? No kun... Niin mä kattonut, että se on tarpeellista. Vai sen takia, että Sonja oli sun mielestä viettävä? No olihan se. Ihana. Nuore ja kaunis. Mutta mä silti vaihtais perhettäni siihen. Niin no, mun mielestä on ihan normaalia viehättyä muistakin kuin omasta kumppanistaan. Juuri näin. Mä enää kauniit ja ihanat ihmiset mihinkään maapallolta katoa papia aamenen jälkeen. No ei. Ihastuksia tulee ja menee, kunhan ei vaan ite ala ruokkimaan niitä. En mä ollut siihen ihastunut. Etkö? Edes ihan vähän. En niin paljon, että sillä olisi ollut mitään merkitystä. Antaisitko puhtaan paidan? Kelpaaks tää? Joo. Ei sitä voi missään rähmäsessä lähteä, jos vaikka poiketaan kahvilla. No ehkä isäkin ajatteli just noin. Silloin, kun se osti sen pinkin paidan. Sä oot sitten isäs puolella. En mä kenenkään puolella. Mä yritän ymmärtää teitä molempia. No mitä jos sulle tulisi joku ulkomaalainen kääntäjä kollega käymään? Kai säkin laittasit vähän parempaa päälle. Varsinkin, jos se olisi nuori ja komea mies. Ehkä. Mutta en yrittäisi kuitenkaan iskeä sitä. No, niin kuin ei isäkään varmaan yrittänyt iskeä Sonjaa. Mä en oikeasti usko, että siitä oli ollenkaan kysymys. Mutta sä Heli samaa matkaa. Hauskaa työpäivää. Teille molemmille. Kiitos. Tulkaa sitten lounalla kotiin, niin syödään koko perhe yhdessä. Joo. Totta kai. Laitetaan toi vielä kyytiin. Sitten on lasti täynnä kukkua. Terve. Missä Heli on? Sille tuli asiakas tapaan. No harmi. Istu pöytään. Mä laitoin uunilohta, sehän on sun herkku. Okei, kermakastikkeessa. No, sä osaat niin vetää oikeesta naroista. Pieni sovinnonele vaan. Te ootte molemmat mulle niin tärkeitä. Lasse Siemen. Joo, paperit on mulla tässä ihan edessä, odota hetki. Anteeksi, työpuhelu, ei tässä mene kuin ihan hetki. Joo, mä voin katsoa sen sulle tästä pöytäkivestä. Ootas vähän, tässähän se on. No me käytiin ihmisiä. Okei, me käytiin yökerrossa, mutta siellä oli muitakin ihmisiä. Niin, ei sun tarvii olla työkavereista mustasukkainen. Tappu.
Lasse, kiitos ihanista yhteisistä hetkistä. Ei kai eilinen ilta pilannut välejämme, kun vaikutit vähän oudolta. Nautin kovasti seurastasi ja odotin sinua tänä aamuna. Toivottavasti tavataan vielä joskus, Sonja. Anteeksi, kun kesti. Se oli työpuhelu ja sinänsä aika tärkeä homma. Ei kai toi kala ehti kylmätä. No, se on ihan hyvä kylmänäkin. Ei kai eilinen pilannut välejämme. Mun puolesta sellaiset asiat voidaan juhlata. Nautin kovasti seurastasi. Kiitos samoin. Ja odotin sinua tänä aamuna. Tänä aamuna. Nyt taitaa kuule rouvalle hormonityrrät. Idiotti! Et kai sä nyt on vaan mennyt tutkimaan mun salkkua. Ja sekö se suurin synti tässä on? No toi korttihan on ihan höpinä. Miksi sä sitten säilytät sitä? Ja mitä noi teidän pienet, ihanat hetket tarkoittaa? Ja siis, no, nythän on niin, että elämässä voi käydä niin, että joskus sitä vaan huomaa ajattelevansa tai siis unelmoivansa. Aivan. Ai niin. Okei, mä ihastuin ehkä siihen tyttöön. Mitä pahaa siinä on? Helikin mielestä tollaset on ihan normaalia tämmöisessä pitkässä parisuhteessa. Mikä siinä Sonjassa oli niin ihanaa? Ei se nyt niin ihana ole. Olisiko se ollut vähän nuorempi ja kauniimpi ja kenties vähän älykkäämpi, kun hän on sentään insinööri? Pidän nyt tää ihastuksessa, korttikin! Oothan säkin elämässä aikana ihastunut. Pahempaa. Muistellaanpa sitä sun ja Aaron pientä salamatkaa Pariisiin. Nautetaan nyt toistemme seurasta niin kauan, kun Lasse rähisee niille hissinkorjaajille. Mene kilti pois. Minne mä menisin ilman sun? Me ei voida jatkaa tätä peliä. Tää oli ihan vaarallista. Tää oli ihan väärin. Onko se jotain peliä, että kumpikaan ei voi elää ilman toista? Lähde mun kanssa Pariisiin. Olet varmaan jo huomannut, että en ole hotellihuoneessa. Itse asiassa en ole koko Pariisissa. Sen sijaan olen onnellisesti uuden perheeni luona rakkaan Laurani vierellä. Oletko sä todella niin typerä, että uskoit mun uhraavan näin upean suhteen sun takias? Jos muistat, niin kerran sinäkin valitsit perheesi, etkä mua. Nyt tiedät, miltä se tuntuu. Se sattuu. Itelläs on ollut suhde Maarittiin. Tää on huono idea ja me molemmat tiedetään se. Miksi me sit ollaan täällä? Siksi, ettei me voida tälle mitään. Ja Tanjaan! Sun pitänyt lähteä Karkkilaan. Tuli muutossuunnitelma. Tuntuu vaan oudolta olla Paula ja sun makuuhuoneessa teidän aviosängyssä. Joo, ja kuka niihin aikoihin eli pienessä metsämökissä pienen Eeronsa kanssa? Eero on hieno ja herkkä mies. Eero ei olisi ikinä pettänyt mua. Ei, mitä nyt sattuu auttaa sut elämää. Kiitos lounasta. Kala oli kylmää ja seuraa oli katkeran suolasta. Moi. Mitä sä täällä pimeässä istut? Mietin tässä mun ihanaa miestäni. No, mitä se Lasse nyt on tehnyt? Lasse on ihastunut toiseen. Oho. Onko se jo kauankin pettänyt sua? En mä tiedä, onko se pettänyt, mutta lähellä se ainakin on ollut. Sehän nyt on vähän vaikea määrittää, että mikä on pettämistä ja mikä ei. Mm. Tavallaan sekin on, jos valehtelee. Mieluummin, kun kertoo rehellisesti menemisistä. No, miksi kukaan valehtelisi ihan huvikseen? Siihen on aina joku syy. Jotain, mitä ei kehtaa kertoa.
Vaikka et viihtyy paremmin sen toisen seurassa kuin kotona. Lasse valitsi mieluummin Sonjan seuran kuin mun ja Severin. Sori nyt, mutta tohan se vasta pettämistä onkin. Kiitos, kun jaksoit kuunnella vanhan tätis ongelmia. Eihän se mikään vanha ole. Ja totta kai mä oon sun kanssa tämmöisen kriisin keskellä. Jaha! Oletko sä vihdoin lähdössä? Minä? Toi on sulle. Mulla miksi? Sitä sä voit kysyä itseltäsi. Heität sen pihalle. Riittää, että ihan vaan kävelet. Etköhän sä nyt hei vähän liioittanut? Sinä sen sijaan tarvit vähätellä. Minä en lähde kodistani mihinkään. Selvä. Sitten lähden minä ja otan Severin mukaan. Sitä sä et tee. Sitten sulle ei jää vaihtoehtoja. Tarvitsä apua? Älä sinä puutu tähän. Nostanko mä tän tuolle käytävän? Kiitos. Olisi ystävällistä. Sä et lähde sen laukun kanssa yhtään mihinkään. Lähde vaan. Jos otat taskeleenkin, niin mä en takaa mitä tapahtuu. Ja mä takaan, että sinä, Lasse Simosakari Sievinen, lähdet tästä talosta ulos nyt! Terve! Jahas. Hei, tuu istuu seuraavaksi. Joo, hetki vaan. Iltoja. Mitäs laitetaan? Olut ja huone. Meinaat sä jäädä Amandaa yöksi? Joo, näin musta on. Se sun afrikkalainen kollega ei tainnut tehdä Paulaan kovin hyvää vaikutusta. Paula nimittäin kävi purkamassa sydäntää Jennin luona ja mä satuin kuulemaan. Pitää sitten oikein käydä naapurissa asti valittamassa kaiken mun turhanpäiväisiä juttuja. Niin. Turhanpäiväisestä hänen naiset yleensä valittaa. Oot sä mokannut pahastikin? No, jos kollegan kanssa pieni hauskanpito on paha moka, niin joo, mä oon mokannut. Minkälainen hauskanpito? No semmonen ihan vieto. No se toinen nyt ois ollut valmis vaikka mihin, mutta en mä tee mikään riskeeraa mun perään. Hankala tilanne. Mustasukkaisuudesta harvoin seuraa mitään hyvää. Joo. Paala vielä uhkas ottaa ja häipyä Severin kanssa. No, lapsilla aina tylsää, kun ne vedetään mukaan noihin juttuihin. No ei kai nyt Severi mistään tajuu. Vai tajuuko? No ikävä kyllä, hyvinkin pienet lapset voi jo kärsiä riitelystä kotona. Et sinänsä olisi hyvä, jos saisitte sovun aikaiseksi mahdollisimman pian. Mitä sä taas täällä teet? Mä haluan jutella. Minä en. Paula, tää on mennyt ihan mahdottomaksi. No omapa syys, mene pois. Ei me voida luovuttaa näin helpolla. Kuulitsi mitä Paula sanoi? Sä haluat, että sä lähet menee. Älä sinä kesken kasvunen jätkä puutu tähän asiaan. Äläkä sinä aikuinen mies käyttänyt aina niin kuin joku pentu. Nyt on paljon isommista asioista kysymys kuin vaan sun ja mun välisestä suhteesta. Meillä on yhteinen pieni lapsi. Olisit miettinyt sitä silloin, kun vikittelit sitä naista. En mä vikitellyt sitä naista. No mitä sä teit sen kanssa silloin, kun minä olin täällä kahdestaan aina Severin kanssa? Töitä, Paula. Mä tein sen kanssa töitä. Ja mun käsittääkseni mun pieni poikani ei liity siihen asiaan millään tavalla. Ja mun käsittääkseni Severi ei edes ole sun poikas. Mitä sä sanoit? Mitä sä sanoit? Kyllä sä kuulit. Pysy nyt vihdoin erossa tästä näin. Miten niin sä oot siinä käsityksessä, että mä en oo Severin isä? Onks sulla jotain uutta tietoa? No ei. No et sä nyt kiusalla heitä tollaista juttua mun silmille. Onks tää nyt sen takia, kun mä päivällä mainitsin eron? Paula. Oiskohan sun korkea aika nyt poistuu? Pidä sä nyt perhana julli! Siis pääs kiinni! Jos kosket Jirin sormen pääräskää, niin on ihan turha haaveilla kotiinpaluusta. Lähden nyt menee.